minun nimeni on tosiaan Antti Eronen, olen SF-kirjailija, sitä voi kutsua joko spekulatiiviseksi fiktioksi tai science fictioniksi. Itse kirjoitan siis tällaista kovaa skifiä ja sitä varten olen tullut teille tänään puhumaan näistä asioista. Eli tässä on minun romaanini, joita olen julkaissut tähän mennessä 3 kappaletta, joista ensimmäinen oli vähän tällaista eräänlaista amerikkalaista B-toiminta-elokuvaa muunnettuna kirjallisuuden muotoon, isoja aseita, isoja ötököitä, Starship Troopers. Ja sitten mentiin vähän vakavampaan suuntaan, post-apokalyptiseen Suomeen, toisessa romaanissani Talvi, ja sitten se syy, minkä takia varsinaisesti olen täällä tänään, on tämä operaatio Harmageddon, joka julkaistiin viime vuonna, ja joka on tällaista tyylipurhasta avaruusoopperaa 2200-luvun aurinkokunnassa. Ja mistä tämä projekti siis lähti liikkeelle, on, että meillä on tuolla skeneessä on tällä hetkellä kysyntää olisi semmoiselle helppotajuiselle kovalle skifille siinä mielessä helppotajuiselle, että olisi joku resurssi kirjoittajille päästä vähän sisälle näihin konsepteihin. Että netissä on nykyisin kaikki tarvittava informaatio, siellä on kaikki kaavat, kaikki laskeminen, muu vastaava. Oikeasti hankala on hyvinkin niin kuin valmiisti saatavilla, mutta mikä sieltä tällä hetkellä puuttuu vielä, on sellainen jokin, joka yhdistäisi tavallaan niin kuin kaikki ne kaavat ja kaiken sen sellaiseksi niin kuin helppotajuiseksi niin kuin ne konseptit, että muotoilisi silleensä ne ymmärrettäviksi. Mulla oli viime vuonna täällä sellainen projekti, joka liittyy tähän Atomic Rockets-nettisivuun, jota itse käytin tuon 3. romaanin kirjoittamisessa. Et nyt on se aika, että me saadaan rakettitiedettä humanisteille. Se oli se mun viime vuoden prokkis täällä, joka erittäin onnistuneesti vedettiin läpi. Vedin sen täällä, vedin sen Finconissa, se sai kovat kehut, että se onnistui just siinä, missä pitikin. Eli siinä, että jotenkin saadaan nämä asiat ymmärrettäviksi, käsiteltäviksi, helposti lähestyttäviksi. Ja tänä vuonna ajattelin yrittää tehdä saman avaruussodan käynnille. Katsotaan, miten tässä hommassa käy. Mutta Atomic Rocketsiin, pistäkää tuo nettisaitti ylös, käykää tutustumassa. Siellä on kaikki, mitä te koskaan kovasta skifistä teidän tarvitsee tietää. Siellä on ne kaikki kaavat ja muut. Suunnilleen, mitä me tullaan tänään tekemään, on tässä. Aikataulu on kohtalaisen tiukka, varsinkin kun me hukattiin nyt 5 minuuttia jo tuohon ihmettelyyn tuolla aikaisemmin, niin mä vedän nämä aika lailla tiiviisti läpi sillä, että kysymyksille ei juurikaan ole aikaa muuta kuin lopussa, mutta jos teille jää kysyttävää, mikä tahansa jää askarruttamaan, tulkaa ihmeessä juttelemaan mulle luennon jälkeen. Mä oon varannut aikaa olla ihan vain teidän kanssanne. Katsotaan aluksi näitä yleisiä väärinkäsityksiä, eli just sitä, mitä meidän kaikissa TV-sarjoissa, mahdollisesti meidän ropeissa, muissa vastaavissa, niin mitä meille tulee semmoisia niin kuin kämmejä yleensä näissä. Ensimmäinen iso kämmi on se, että raketeilla on siivet. Raketeilla on aina siivet, ja yleensä nämä siivet unohtuvat. Eli avaruusaluksessa kaikki mahdollinen sen elektroniikasta elossapitoon, asejärjestelmiin, päämoottoreihin, kaikkeen, niin joka ikinen asia tuottaa lämpöä. Ja lämpö on avaruudessa erittäin, erittäin kiusallinen asia, koska se on siitä ärsyttävää, että siitä ei pääse mitenkään eroon. Sitä jatkuvasti tulee, mutta se pitäisi niin kuin jonnekin aluksen ulkopuolelle dumpata, tai se miehistö kärjistyy sinne omiin mehuissa käytännössä. Eli noi jutut, mitä monesti luullaan aurinkopaneeleiksi tai muiksi vastaaviksi, ne on itse asiassa jäähdyttimiä. Eli ne on, millä se avaruusalus niin kuin säteilyttää lämpöä ulos. Eli johtaminen ja tämmöiset muut niin kuin oikeasti tehokkaat tavat päästä lämmöstä eroon ei toimi avaruudessa, koska se on tyhjiö. Eli tämän seurauksena se pitää saada sieltä vähän hankalasti ulos. Eli nuo pitää olla vielä tietyissä kulmissa toisiinsa nähden noi paneelit ja muuta, että se ylipäätään toimii, että ne ei säteile toisiinsa, jolloin siitä ei päästä sitä lämmöstä minnekään. Sitten toinen tämmöinen tyypillinen kämmi on se, että unohdetaan, että avaruudessa on tällainen asia kuin kolmas ulottuvuus. Ajatellaan hyvin sillä niin kuin samoissa tasoissa. Me tehdään vertauksia niin kuin muihin, joko niin kuin meidän laivaston terminologian, laivaston taktiikoihin, tai vastaavasti tehdään samanlaisia virheyhdistymiä meidän ilmavoimiin, meidän ilmavoimien taktiikoihin. Ja se, mitä mä haluan nyt tänään puhua pitkälti, on just, että niin kuin avaruussodankäynti ei muistuta mitään muuta olemassa olevaa sodankäynnin muotoa. Ja juurikin tämä, raketit ei ole laivoja, raketit ei ole lentokoneita. Johtuen siitä
yleisestä layoutista, niin sitä komentosiltaa ei kannata laittaa tuonne rungon päälle, missä se ammutaan ensimmäiseksi irti, tai joku ensimmäinen vastaan tuleva iso tai vähän pienempi kivi nappaa sen matkaansa, vaan se todennäköisesti ne miehistötilat on syvällä siellä rungon sisällä. Ja vastaavasti sitten tämä lentokoneanalogia on just siinä, että meillä ei ole mitään kaartotaisteluita, meillä ei ole semmoisia pitkittyneitä konflikteja, vaan se on pikemminkin se, että kaksi laivastoa, kaksi alusta kohtaa toisensa hyvin nopeasti, actioni keskittyy muutamiin hyvin hektisiin sekunteihin, jonka jälkeen toinen on todennäköisesti mahdollisesti hengissä, tai sitten molemmat on kuolleita. Mutta joka tapauksessa että actioni on nopeasti ohi, ja sen jälkeen ei päästä takaisin yleensä kaartamaan, vaan sit se, kun se hetki on ohi, niin sit odotetaan taas muutama kuukausi, että päästään takaisin siihen konfliktipisteeseen. Ja kaikki käyttökelpoiset asejärjestelmät ampuu ihan älyttömille etäisyyksille. Tämä pitää pitää mielessä. Muita tämmöisiä yleisiä. Avaruudessa ei ole ääntä, koska siellä ei ole mitään, mikä ääntä välittäisi. Jälleen kerran tämä tyhjien ongelma, mihin törmättiin jo sen lämmön kanssa. Mutta sitten muuten, jos me halutaan, että on jotain efektejä esimerkiksi siitä, kun aseilla ammutaan tai alukseen tulee osuma, niin sitten kuitenkin, että jos meidän aluksen vieressä vaikka räjähtää ydinase ja sitten se sun aluksesi runko alkaa höyrystyä olemattomiin, niin sitä höyrystymisestä kyllä kuuluu ääntä, samoin kuin jos siihen sun alukseen törmää niitä ammuksia tai kiviä tai muuta, niin sun omasta rungosta kuuluu ääniä, mutta sitten että sun omien asejärjestelmien vaikutukset, niin niistä näkyy mahdollisesti joku valo, mutta minkälaista ääntä niistä ei koskaan pääse. Sitten tämä yksi asia, jos te jotain tästä luennosta muistatte, niin muistakaa tämä. Avaruudessa ei ole häivealuksia. Tämän implikaatiota me oikeastaan käsitellään koko tämä muu luento muodossa tai toisissa. Eli lämpösäteilyn perusteella naapuriplaneetta ei ainoastaan tiedä, missä sen sun raketti on, vaan sen puhtaasti sen passiivisen sensoridatan perusteella se pystyy laskemaan sen kurssin, nopeuden ja jopa suorituskyvyn. Eli siitä valon spektristä on mahdollista analysoida niitä polttoaineita, mitä siinä on käytetty, jolloin se suunnilleen se vastustaja tietää, että millaisella raketilla sä oot tulossa, mihin se kykenee ja miten siihen vastattaa. Sitten puhtaasti layoutista. Alaspäin on aina siellä, minne moottorit polttaa. Eli jos tämän salin alle laitettaisiin nyt, tai jos tähän saliin nyt kiinnittäisiin iso rakettimoottori, niin me luultavasti haluttaisiin, että se rakettimoottori on tuossa meidän jalkojen alla, koska silloin tässä voi olla tälleensä mukavasti silloin, kun sitä moottoria käytetään. Mutta jos se laitetaan tuonne niin kuin 90 asteen kulmaan tähän saliin nähden niin kuin Enterprisessa, niin sitten kun ne moottorit kytketään päälle, niin me kaikki lennetään 10 metriä tuohon suuntaan. Ideana tarvitaan siis jotain niin kuin tällaista teknobubleja selittämään, että miksi me tehtiin tosi tyhmästi suunniteltu alus. Eli ne on käytännössä tuollaisia pilvenpiirtäjiä. Se layoutti on osastoja osastojen päällä ja päämoottori on siinä jalkojen alla. Ja sitten toinen tärkeä näkökohta avaruusaluksissa ei ole myöskään ikkunoita, koska siihen runkoon ei haluta mitään sellaista, mistä kivet ja säteily ja ammukset pääsee sisälle. Ulos katsotaan kameroilla. implikaatiota näistä kaikista. Eli se pohjaratkaisu on se pilvenpiirtäjä. Se ei näytä lentokoneelta, eikä siinä ole siipiä, koska sen ei tarvitse olla aerodynaaminen. Poikkeuksena tietysti, jos me suunnitellaan joku avaruuslentokone, jolla on tarkoitus iskeä ilmakehään tai muuta vastaavaa. Mä esimerkiksi tällaisia siihen operaatio Harmageddonin suunnittelin, mutta sitten niitä kannattaa niin kuin suhtautua. Esimerkiksi niissä niin se miehistöjen suhtautuminen niihin avaruuslentokoneisiin on just semmoinen, että ne niin kuin on koko ajan vähän silleen, että ei nämä tunnu oikealta avaruusaluksilta, kun kaikki osoittaa 90 astetta väärään suuntaan. Sitten niin oikeat astronautit vähän paheksuu tällaisia ratkaisuja, sitten, jos niitä tehdään. Sitten jäähdyttimien ongelma on, että niitä ei ikinä saa oikein panssaroitua, koska jos ne panssaroi, niin ne lakkaa jäähdyttämästä. Eli ne on tämän takia joko kokoon taitettavia tai suojassa sen rungon takana jotenkin siihen vihollisen oletettuun tulosuuntaan nähden. Eli niillä on pakko kikkailla jotenkin, koska niitä on pakko olla, mutta ne on myös se avaruusaluksen heikoin osa. Ja sitten just kaikki, missä on miehistöä, niin se laitetaan sinne syvälle se aluksen rungon ja sen panssaroinnin sisälle. Tällä tärkeällä implikaatiolla, että siinä aluksessa on miehistö, koska niin kuin me avaruusmatkailusta tiedämme, niin se on aika hidasta puuhaa ja tämmöinen niin kuin yleisesti ottaen niin kuin kaikki miehistön niin kuin ruoka, elossapito, nukkumatilat, niin ne on semmoista hukkakuormaa, joka ei varsinaisesti välttämättä niin kuin tee mitään taktisesti hyödyllistä siinä aluksessa, joten
Se herättää just sen kysymyksen, että missä määrin avaruussodankäynti tulisi muistuttamaan semmoista, mihin suuntaan sodankäynti nyt on esimerkiksi Amerikassa menossa, että tämmöistä lennokkisodankäyntiä, että lähetetään tämmöisiä droneja, joissa on joku automaatio tai jotain jossain määrin pystytään kauko-ohjaamaan. Avaruudessa viive tulee ongelmaksi näissä suorassa kauko-ohjauksessa, mutta joku vastaava tietokone, tekoäly, tähtäin tietokone, että missä määrin on järkevää ylipäätään lähettää ihmisiä avaruuteen. Mutta tässä on nyt sitten taas se näkökohta, että mikä on tavallaan, mitä pidetään mielenkiintoisena materiaalina, että yleisesti ottaen ihmiset, tästä on, tämä on Atomic Rocketsin lainaus, että ihmiset eivät yleisesti ottaen tykkää hirveästi lukea pelkästään biisiruista avaruudessa, vaan jotenkin niitä kiinnostaisi ehkä, miten se, ihmisten osa, tämä human factor tulee nyt sitten mukaan siihen avaruussodan käyntiin. Ja näistä ikkunoista jo mainitsin, miksi ne on tyhmiä. Katsotaan tätä taktiikkapuolta sitten laajemmin. Strategia katsotaan lopussa lyhyesti sitten sen mukaan, miten on aikaa. Taktinen taso, ylipäätään taktiikka ja strategia. Miten nämä nyt eroaa toisistaan? Taktiikka on se, miten me voitetaan taistelu. Strategiassa on kyse siitä, miten me voitetaan sarjalla taisteluita, sarjalla taktisia valintoja, voitetaan sitten mahdollisesti ne koko sota tai sitä ennen ne tietyt strategiset kohteet, joista siinä varsinaisesti painitaan, mistä sitä käydään sotaa. Eli nyt puhutaan tästä pienemmästä tasosta. Taktisella tasolla sen avaruustaistelualuksen täytyy kyetä seuraaviin asioihin. Sen täytyy pystyä havaitsemaan, missä se vihollinen on. Sen pitää pystyä siirtymään taktisesti edulliseen asemaan, semmoisen, mistä se voi käyttää näitä omia asejärjestelmiään ja samaan aikaan suojautumaan jotenkin siltä vihollisen asejärjestelmiltä. Idea on, että itse ei kuolla, mutta se toinen tyyppi kuolee. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä tehtävä on toivon mukaan suoritettu onnistuneesti erilaisten käyttäen just näitä juttuja, mitä tähän on listattu, niin sen jälkeen sieltä alueelta pitäisi vielä jotenkin päästä vetäytymään, jos tuli turpiin, tai mahdollisesti sitten ottamaan se alue haltuun sitten sen ensi iskun jälkeen, että saavutetaan se varsinainen strateginen maali, mitä oltiin menossa sinne hakemaan. Vihollisen havaitseminen. Meillä on kahdenlaisia järjestelmiä, millä tämä voidaan tehdä. Meillä on näitä, sanotaan yleisesti sensoreiksi. Niitä on olemassa aktiivisia ja passiivisia. Tämä on ainut, missä voi tehdä jonkinnäköisen analogian tuonne sukellusvenesodan käyntiin, mutta pian huomataan, että se ei oikein toimi. Aktiivisissa sensoreissa on siis ideana se, että ammutaan jotain signaalia oikeasti ulos, ja sitten se signaali kimpoaa sitä kohteesta takaisin, ja sitten sen kimpoamisjäljen perusteella me pystytään lukemaan, että mitä siellä tapahtuu. Kun taas passiivisissa yksinkertaisesti vaan katsotaan jonkun kameran läpi, että mitä siellä tapahtuu, ja tehdään sen perusteella sitten mahdollisesti jonkinlaisten tietokonealgoritmien muiden vastaavien kautta ennusteita sitten, että mitä siellä on ja missä. Näiden erot on se, että aktiiviset antaa meille hyvin tarkkaa dataa, niihin ei pysty oikeastaan se kohde itse vaikuttamaan, että miten tarkasti ne havaitaan tai ollaan havaitsematta, mutta näissä on just se, että se on sama, että ammuskelee valoraketteja ympäriinsä ja huutaa kaikille, että täällä minä olen, ampukaa minut. Että siinä on just sitten se, että koska siinä selkeästi lähetetään se signaali, niin kuka tahansa pystyy havaitsemaan sen signaalin, joka sieltä lähetettiin. Kun taas näissä passiivisissa, missä periaatteessa vaan katsotaan, niin nämä on periaatteessa, hyvin periaatteessa, hämättävissä sopivalla vastatoimilla tai olosuhteilla. Eli näissä sitten enemmän tämä kysymys on, että minä näen nyt sinut, joten näetköhän sinäkin minut sitten tähän toiseen suuntaan. Mutta siinä yritetään pitää vähempää mölyä itsestään. Nyt tämä on nyt sitten se kohta, missä se analogia siihen sukellusvenesodan käyntiin loppuu. Eli siinä sukellusveneissähän on just tällaista, että hyvin paljon niin kuunnellaan sonarilla, missä se vihollinen on. Ja sitten kun arvellaan, että nyt se on piikillä, silloin ammutaan pulssi. Katsotaan, kun pulssi kimppoo takaisin tuolta, siis äänipulssi kimppoo takaisin sitä kohteesta. Tiedetään, että nyt se on tasaan tuossa ja sen jälkeen ammutaan se ennen kuin kaikki alkaa ampua siihen pisteessä, missä ne kuuli sen äänisignaalin lähtevä. Mutta avaruudessa on nyt se ongelma, että siinä avaruuden kylmyydessä se alus ei voi koskaan tekeytyä täysin näkemättömäksi. Eli tässä näitä häivealuksia ei yksinkertaisesti ole olemassa. Ja tämä on nyt sitten semmoinen suuri internet-debaatti, millä aina saadaan niin kuin valtava nörttipyörre aikaiseksi, kun joku tulee foorumeille julistaa, että nyt se on keksitty, nyt se tapa, millä saadaan stealth-alukset avaruuteen. Näin sen pitää toimia.
Ja sitten käydään hirveä kalabatiikki siitä hommasta ja sitten huomataan, että ei, siis fysiikka menee rikki, jos tätä yritetään. Se muistaakseni johtaa semmoisiin hassuihin lopputuloksiin, kuten ikiliikkujiin ja muihin tämmöisiin fysiikan hieman karsastamiin ilmiöihin, jos tätä yritetään saada aikaan. Siis ideana on just se, että koska siis avaruus on niin äärettömän kylmä, niin mikä tahansa kohde siinä, joka on etees pikkasen lämpimämpi, niin loistaa kuin majakka. Ja niin kuin todettiin, avaruusaluksessa lähtee tosi paljon lämpöä. Vaikka ne ei polttaisi niitä moottoreita, niin siitä olemme, että ne hehkuu siinä taustasäteilyssä. Ja sitten just, että nämä rakettimoottorit, nämä polttavat alukset näkyy niissä passiivisissa havaintolaitteissa, niin, eli ihan puhtaasti niissä kameroissa sinne ulkoaurinkotukuntaan asti, ja siis nykyisellä teknologialla, jonka voidaan siis olettaa, että se vielä kehittyy siitä, mitä ne on. Ja siis minkä tasoisesta niin kuin naurettavan helposta havainnoinnista tässä puhutaan, että siis esimerkkinä niin kuin Pluton kiertoradalle, jonnekin sinne oikeasti todella kauas asti, pystytään näkemään se, että toi Jenkkien avaruussukkula käyttää ohjaustrustereitaan, eli niitä pieniä moottoreita, jotka pikkasen kääntää sitä alusta tällaiselle. Ei niitä isoja, mitkä niinku saa se oikeasti liikkumaan jonnekin, vaan niillä, millä ne pikkasen vaan kääntää sitä. Eli tämä on niinku se taso, että millä asiat niinku näkyy siellä. Eli kaikki näkyy kaikille. Stealth-aluksia ei ole olemassa. Ja tällä on sitten se käytännön implikaatio, että koska ne passiivisensorit näkee kaiken, niin ne aktiivisensoreita tarvitaan ainoastaan lähinnä sinne tuleen johdossa. Sitten kun pitää oikeasti tietää niin kuin senttimetrin tarkkuudella, niin nyt se on tossa, nyt se kuolee. Mutta niin kuin muuten niin kuin minkäänlaisia niin kuin strategisia yllätyshyökkäyksiä tai muita, niin ihan täysin mahdotonta. Ja kaikki näkyy välittömästi siinä vaiheessa, kun ne alukset ei ole jonkun kiinteän asian, kuten planeetan takana piilossa. Sieltä kysymys. Tästä varmasti syntyy nörttipuore, mutta ei toimi. Joo, mutta siis pointtina on, että siinä ei tarvitse tulla mistään muusta lämpösäteilyä kuin ihan vaan sitä, että se alus on siellä olemassa ja siinä on mikä tahansa moottori. Siis pointti on se, että se vaan näkyy sieltä. Mä en siis lähde väittelemään tästä asiasta, koska tästä, niin kuin mä sanoin, tästä syntyy nörttipyöriä. Mä otan niitä kysymyksiä sitten vasta lopussa, koska tässä on kiire, ikävä kyllä. Sitten liikkuminen avaruudessa. Tämä on nyt sitten se toinen aika epäintuitiivinen asia, joten mä tykkään käyttää tähän pikkasen kanssa enemmän aikaa. Eli tässä palataan nyt pikkasen sinne viime vuoden luentoon. Oliko siellä kukaan muuten oikeasti paikalla teistä? Muutamia? Joo, hienoa. Nyt voitte päteä tällä asialla täällä. Eli avaruusaluksen rakettimoottorit, jälleen kerran johtuen siitä, miten fysiikka toimii, niin pystyy antamaan sille alukselle joko paljon deltaveeta, eli nopeuden muutosta, joka on avaruusalusten elämänlanka, eli niillä käytännössä määritetään, että minne me voidaan matkustaa ja minne ei. Ja, tai sitten vaihtoehtoisesti ne voi antaa raakaa työntövoimaa, mutta ei molempia. Eli se moottori pitää suunnitella jommankumman tämmöisen ympärille, ja tässä puhutaan taas jälleen kerran fysiikan asettamista rajoitteista, ei teknologian asettamista rajoitteista. Eli se delta V on tosiaan, millä matkustetaan planeettojen välillä nimenomaan taloudellisesti. Eli tässä voidaan tehdä semmoinen vertaus niin kuin katumaastureihin ja sitten semmoisiin pieniin hybridikosliin. Eli ne pienet hybridikoslat, niin ne kiihyttää tosi hitaasti, niin kaikki vähän naureskelee niille, mutta sitten ne kuluttaa aivan älyttömän vähän polttoainetta tai avaruusalusten tapauksessa reaktiomassaa. Eli niillä pääsee pitkiä matkoja sitten kulkemaan sillä samalla polttoaineella, millä se katumaastori niin kuin rällää kyllä tosi vauhikkaasti sen muutaman kilometrin, mutta sen jälkeen siltä niin kuin loppuu se löpö auttamattomasti kesken. Mutta sitten kun sota-aluksessa haluttaisiin oikeastaan nämä molemmat asiat, että siinä haluttaisiin, että sillä pystyy niin kuin menemään pitkiä matkoja, koska avaruudessa sitä tarvitaan, mutta sitten toisaalta sitä raakaa työntövoimaa, nopeita reaktiokykyä vaadittaisiin sitten kaikkiin väistöliikkeeseen ja myös niin kuin kiertoradan nousemiseen. Eli yksinkertaisesti se, että jos meillä on niin kuin painovoimakaivoja, niin meillä pitää olla niissä painovoimakaivoissa kyky niin kuin kiihyttää sitä alusta sellaisena nopeudella, että se niin kuin menee kovempaa tuohon suuntaan kuin mitä se painovoimakaivo kiskoo sitä alasta ja me jäädään sinne, missä me ollaan. Eli toisin sanoen, jos meillä ei ole työntövoimaa, me ei päästä kiertoradalta pois, vaikka meillä olisi delta-veitä miten paljon tahansa. Ja implikaatio on tässä, että avaruustaistelualuksessa on todennäköisesti kaksi erillistä moottorijärjestelmää. Se tarvii kahdet moottorit. Se tarvii sitä niin kuin
matkustuskyky ja sitten se tarvii sitä reaktiokykyä. Mut näihin kannattaa sitten tutustua näihin deltaV-laskelmiin ja muihin sen Atomic Rocketsin kautta. Et siellä on ihan niinku helposti annettu, että minkä verran suunnilleen kestää miltäkin kiertoradalta millekin pääseminen esimerkiksi. Ja ne ei ole taas millään tavalla loogisia. Esimerkiksi maasta maan kiertoradalle pääsemiseen kuluu huomattavasti enemmän deltaV:tä kuin mikä esimerkiksi vaaditaan maan ja Marsin välisen matkan matkustamiseen tällaisella Hohmann siirtoradalla, jota tässä katsotaan seuraavaksi. Tämä nyt sitten liittyy siihen taktiseen manöveraamiseen tai mahdollisesti sen totaaliseen puutteeseen. Jos kuvitellaan nyt vaikka tämä nyt sillä tavalla, että tuo ulompi kehä tuolla, tuo outer orbit on nyt Marsin kiertorata, ja sitten tuo sisempi on nyt vaikka maan kiertorata, tuo inner orbit. Ja sitten koska marssilaiset aina hyökkää maahan, niin jos ne marssilaiset lähettää nyt sen sotalaivastonsa tuolta Marsista maahan, niin niillä on kaksi vaihtoehtoa tehdä tämä. Niillä on mahdollista tehdä se joko taloudellisesti tai ei ollenkaan taloudellisesti millään tasolla. Se taloudellinen tapa on Hohmann siirtorata, jossa poltetaan moottoreita tuolla lähdössä. Sen jälkeen ajelehditaan sinne toiselle kiertoradalle ja sitten poltetaan moottoreita uudestaan, vakiinnutetaan se kiertorata, mikä siellä on, ja silloin jäädään tuohon sinne maan kiertoradalle, minne haluttiin nyt tässä tapauksessa hyökätä. Ja se silloin vaatii poltan tuolla päässä. Jos on ylimääräistä deltaveita, voidaan polttaa pitempään ja vastaavasti päästä nopeammin perille ja polttaa pikkasen pitempään lopussa. Mutta kuitenkin, että melko taloudellista, koska tämän ainoa vaihtoehto on sitten niin sanotut brachistokroneradat, jotka vaatii sen, että se moottoria poltetaan koko se matka sinne toiselle kiertoradalle, mikä on kyllä se kaikkein nopein vaihtoehto, mutta se taitaa vissiin kasvaa niin kuin logaritmisesti tai jotain, se poltettu polttoaineen määrä, eli se on niin kuin eksponentiaalisesti suurempi näin niin kuin humanistitermein. Joten tässä on sitten se yksi mutta, mistä taas tulee tämä juttu, eli jos me halutaan mennä Hohmannilla, eli halutaan mennä sille järkevästi, jos me halutaan vaikka semmoinen oikeasti iso sota-alus sinne, niin sit se ongelma on siinä, että näitä Hohmann laukaisuikkunoita esimerkiksi Marsin ja maan välillä on muistaakseni kerran 2 vuoteen. Sitten jos meillä on ylimääräistä deltaveita polttaa, niin sit se on muutama kuukausi eri puolilla sitä 2 vuotta. Eli jos Mars suunnittelee hyökkäämistä, niin maassa voidaan lähinnä katsoa kalenteria silleen, että joo, tuolla ne on varmaan tulossa, että laitetaan niille vastaanottokomitea pystyyn. Että siis avaruudessa se on yksinkertaisesti vain tiettyjä hetkiä, jolloin on niin paljon järkevämpää laukasta joku manööveri, että se voidaan olettaa, että sodan molemmat osapuolet tietävät tämän, ja mitkä tämän käytännön implikaatiot on sitten, niin ovat varmasti hyvin jänniä. Eli kaikesta tulee hyvin ennustettavaa noin lähtökohtaisesti, tai sitten poltetaan käsittämättömiä määriä polttoainetta, ja se taas esimerkiksi niin kuin nykyiselle moottoriteknologialle esimerkiksi semmoinen brachistokronepoltto maasta Marsiin tai sieltä Marsista maahan, niin ei tule onnistumaan. Mä en tosiaan otan kysymyksiä, pahoittelen. Lopussa katsotaan. Liikkuminen avaruudessa sitten näiden kiertoratojen yhteydessä. Näistä mä sanon sitten nyt vaan sellaisen, koska nämä on taas niin kuin yhdellä tavalla epäintuitiivisia, niin että kiertoradoilla nopeus on yhtä suuruusmerkki korkeus, ja se toimii siis silleensä hassusti jälleen kerran, koska avaruudessa kaikki on vähän hassua. Että jos me halutaan nyt lähteä tuolta maasta maan kiertoradalle, niin mitä enemmän energiaa me käytetään siihen, mitä pitempään me poltetaan meidän moottoreita, sitä korkeammalle kiertoradalle me päästään, mutta paradoksaalisesti sitä hitaammaksi meidän vauhti siihen planeetan pinnan tasoon suhteessa muuttuu. Eli toisin sanoen alus, joka on tällä low earth orbitilla, tällä sisemmällä kehällä, niin liikkuu tuohon planeetan pintaan nähden paljon nopeammin kuin semmoinen alus, joka on esimerkiksi tuolla medium earth orbitilla tai geostationaarisella radalla. Eli geostationaarinen rata on jälleen kerran ainoa mahdollinen rata, ja siihen vaaditaan se tietty energia sinne pääsemiseen, tai vastaavasti, jos tullaan sieltä toisen planeetan kiertoradalta, niin vaaditaan tietty energia sille radalle hidastamiseen, jossa tuon planeetan pyörimisnopeus ja sen kiertoradalla olevan aluksen
kiertämisnopeus on sama. Eli jos me halutaan esimerkiksi niin kuin systemaattisesti kellua jonkun yksittäisen mantereen yläpuolella ja pommittaa sieltä kaikki mahdollinen kappaleeksi siellä pinnalla, niin on tasan yksi mahdollinen kiertorata, jolla tämä onnistuu. Eli jälleen kerran hyvin ennustettavaa. Ja sitten vastaavasti, jos siellä on kaksi laivastoa, niin siinä päädytään just siihen paradoksiin, että jos ne haluaa tapella siellä kiertoradalla, niin ensinnäkin kaikki haluaa kiertää sitä samaan suuntaan, johtuen jälleen kerran tästä delta-V-jutusta, eli kun planeetta pyörii näin päin, niin sitten ne kaikki alukset, mitä sieltä laukastaan, niin jos ne laukastaan sen kiertoradan suuntaisesti, niin ne käytännössä niin kuin nappaa sen planeetan pyörimisen deltaveen itteensä. Jälleen kerran säästetään huomattavia määriä polttoainetta. Eli kaikki periaatteessa haluaa kiertää sitä samaan suuntaan. Kaikki haluaa kiertää suunnilleen niillä samoilla kiertoradoilla, koska niissä vaan kaikki jännä tapahtuu. Ja tämän seurauksena sitten niin se menee se taktinen manööveröiminen siellä paikotellen hyvin, hyvin jännäksi. Eli jälleen kerran, jos me halutaan kiriä jotain kiinni, niin itse asiassa meidän pitää pudottaa sitä meidän kiertoradalla, että me pyöritään nopeammin, ja sitten vastaavasti me tarvitaan enemmän energiaa, enemmän polttoja siihen, että mennään tuonne. Eli itse asiassa jarruttamalla meidän nopeuspintaan nähden kasvaa, ja me pystytään kirimään niitä muita kiertoratoja kiinni. Oliko tämä tarpeeksi epäselvästi ilmaistu? Nopeus on korkeus. Mitä matalammin olette, sitä nopeammin liikutte, mutta mitä hitaammin haluatte liikkua, sitä enemmän energiaa teidän täytyy siihen käyttää, koska teidän täytyy olla tällöin korkeammalla kiertoradalla. Eikö ole outo paikka? Meidän on myös mahdollista tehdä niin sanottuja epäoptimaalisia polttoja, eli esimerkiksi tehdä tuommoinen high earth orbit, eli jos me ei välttämättä haluta kiertää kaikki tuolla samalla kiekolla, niin sitten me voidaan tehdä myös tuommoisia polttoja, jotka viepi esimerkiksi tuonne ylemmäs. Mutta se yleensä tarkoittaa sitä, että koska että meidän pitää tavallaan niin kuin nollata ensin se nopeus, mikä on tuonne, eli meidän pitää aluksi jarruttaa ja samaan aikaan sitten vielä tehdä sitten toista polttoa, joka kiihyttää rataa tuonne. Tämä on niin kuin, mä yleensä olen nykyisin tehnyt sen suosituksen, että jos haluatte ymmärtää ratamekaniikkaa, niin pelatkaa Kerbal Space-programmia. Että se on niin kuin ainoa tapa päästä tästä niin kuin suunnilleen kärryille. Humanisteille nopeus on korkeus. Asejärjestelmiä suunnilleen, mitä me voidaan kuvitella, että olisi näillä avaruustaistelualuksilla sitten käytössä. Meillä on ohjuksia, meillä on kineettisiä aseita, meillä on lasereita, erinäisiä säteilyjohdannaisia, sitten meillä on yksinkertaisesti tyhmiä ja sitten on muutamia yllättäviä. Käyn pikaisesti nämä läpi. Ohjukset on siitä hienoja, että ne on yksinkertaisia valmistaa, koska se toimintaperiaate on tismalaisemaa kuin sillä raketilla, eli kun heitetään tavaraa tohon suuntaan, niin se ohjus liikkuu tohon suuntaan. Tällä on mahdollisuus käyttää erilaista taistelukärkiä, eli taktisesta tilanteesta riippuen voidaan tehdä semmoisia, millä on vaihteleva teho, paino, muuta vastaavaa. Mutta sitten näiden drawback on se, että koska se kohteen saavuttaminen vie aikaa, niin nämä on ainakin teoriassa torjuttavissa. Eli siinä vihollisella on aikaa reagoida siihen, mitä siellä tapahtuu. Lisäksi ne on kertakäyttöisiä. Ja sitten näihin vastatoimiin tullaan jonkin ajan päästä, niin että just nämä esimerkiksi niin kuin ilmavoimien hävittäjien vastatoimet, eli mitä käytetään tutkasilppu, soihtu ja muuta vastaavaa, ei käytännössä toimi avaruudessa, koska niillä ei saavuteta sitä efektiä, mikä niillä halutaan, eli jotenkin, että se ohjus hämääntyisi luulemaan sitä lämpöjälkeä toiseksi avaruusaluksessa, johtuen jälleen kerran tästä there ain't no stealth in space. Eli se avaruusaluksen lämpöjälki on yksinkertaisesti niin valtava, että me, niin kun, että jos me haluttaisiin hämätä sitä, niin me tarvittaisiin käytännössä toinen avaruusalus siihen vierelle, ja sitten, että jos sulla on se niin kun varsinainen avaruusalus ja hämäysavaruusalus erikseen, niin se pistää niin kun kysymään, että minkä takia se hämäysavaruusalus ei voi olla myös oikea avaruusalus, jos niitä valmistamiseen vaadittavat resurssit on tismalleen samat. Eli ne pitää lähtökohtaisesti ampua alas ne ohjukset. Kineettiset aseet, mun lemppari. Tästä oli Atomic Rocketsissa tällainen kaveri, kun Rick Robinson oli tehnyt avaruustaistelun ensimmäisen lain, jonka mukaan 3 km/s liikkuva esine vastaa kineettiseltä energialtaan massaansa vastaavaa määrää TNT:tä. Eli toisin sanoen, kun sinun osuu jotakin todella kovaa, se sattuu. Toimintaperiaate on tämän takia äärimmäisen yksinkertainen, eli otetaan semmoinen tykinkuula, joko ammutaan se jostakin, tai sitten se vaan tiputetaan vihollisen silmälle siitä liikkuvasta aluksesta silleen, että niin kuin heitetään se kaljapullo siitä ohi ajaessa sen naamaa, ja sitten se räjähtää. Newtonin kolmas laki on nimenomaan ongelma silloin, jos me ammutaan sillä vehkeellä, koska jos me ammutaan tohon suuntaan jotain todella kovaa, niin meidän alus lähtee vastaavalla energialla tohon suuntaan. Ja tätäkään ei pystytä, railgunit muut vastaavat, niin ei myöskään kierrä tätä ongelmaa, niissäkin on rekyyli.
Ja sit, mut tähän on onneksi se yksinkertainen ratkaisu, että me voidaan tosiaan vaan mennä sitä vihollista päin ja heittää se meidän ammuskuorma niiden niskaan, tai vastaavasti laittaa se johonkin ohjukseen, että se ohjus räjähtää kineettisiksi ammuksiksi ja sitten ne kineettiset ammukset osuu siihen runkoon. Eli yksinkertaisesti se, että koska taistelunopeudet on avaruudessa aivan käsittämättömän nopeita, eli semmoinen 15-20 kilometriä sekunnissa voi olla ihan normaali semmoinen kohtaamisnopeus tämmöisillä, niin kuin jos puhutaan, että se Mars hyökkää maahan, niin semmoisilla vähänkään kehittyneemmillä vehkeillä, niin siellä oikeasti tulee hyvinkin pieni massa, just se tykin kuulla, niin repii oikeasti tiesä sen koko avaruusaluksen rungon läpi. Laaserit on sitten, näitä mä vähän paheksun, koska nämä on mun mielestä vaan niin pirun tylsiä, mutta koska ne on niin suosittu skifissä, niin tästä on pakko puhua ja pakko niin kuin tuoda esille, miksi ne on niin tylsiä. Ensimmäinen asia on se, että niiden kantamaan rajoittaa ainoastaan tekniset ratkaisut ja se tulee johdon tarkkuus, eli jos se pystytään vaan fokusoimaan se laserin linssi tarpeeksi tarkasti ja pystytään oikeasti niin kuin tarpeeksi nopeasti vaan paikantamaan se vihollinen, että toi on se piste, mihin pitää ampua, niin meillä ei mitään ongelmaa niin kuin lämäyttää sitä vaan niin kuin taivaan tuuliin sieltä. Näiden hienoissa on just se, että nämä on käytännössä mahdottomia väistää alle 300 000 kilometrin etäisyyksellä, mikä johtuu puhtaasti niin kuin valon nopeudesta. Eli tuon 300 000 kilometrin etäisyydellä sulla on ainakin se 1 sekunti aikaa väistää sitä kohti tulevaa sädettä. Ongelma on just se, että ne osuu sinun ennen kuin sä näet, että se on edes tulossa sieltä. Ja sitten niinku, niin. Siis se ainut rajoite näillä on tosiaan se, niin kun, että se valo myös liikkuu toiseen suuntaan hitaasti. Eli se vihollinen ei pysty, tai siis jos me ammutaan laaserilla jotakuta, joka on nyt vaikka nyt 900 000 kilometrin päässä, eli siinä on se 3 sekuntia viivettä, niin periaatteessa jos se kohdealus tekee jatkuvasti jotain pientä manööveriä, niin me ei sen, niin kun sen valon nopeus niin kun viiveen takia niin pystytä ihan tarkasti niin kun sanomaan, missä se on. Tähän on jälleen kerran yksinkertainen ratkaisu, koska se käytännössä siihen jatkuvaan liikkeeseen tarvitsisi niitä thrustereita, tarvitsisi nimenomaan sitä raakkaa työntövoimaa, se polttaa koko ajan pirusti aineita, kun se tulee tälleen se kohti. Jos se lopettaa hetkeksikään, se kuolee. Eli koko ajan se polttaa polttoainetta, ja sitten lisäksi kun se alkaa olla vähänkään niin kuin lähempä, niin me voidaan tulenjohdolla aika hyvin, niin kuin, jos meillä on vain tarpeeksi laasereita, me voidaan aproksimoida, että no tuohon rinkulan sisälle se sattuu, että se ei voi olla missään muualla seuraavan 3 sekunnin aikana. Sitten tuutetaan kaikki siihen, ja sitten se on viimeistään kuollut. Näiden varsinainen drawback sitten avaruussodan käynnissä, millä nämä saattaa saada siivottua silleen kaanonista pois silleen, että tämä on se syy, miksi me emme halua näitä tähän juttuun, ei siksi, että ne draamallisesti pilaisivat aivan kaiken, vaan siksi, että on joku tämmöinen tieteellinen selitys asialle, niin on se, että näiden lämpötehosuhde on heikko, eli nämä vaatii oikeasti isot jäähyttimet, tai sitten näistä tulee kertakäyttöisiä, eli sen jäähdytinaineen, mitä käytetään sen laserin pyörittämisessä, ne voi dumpata avaruuteen, mutta sitten kun se jäähdytinaine loppuu, niin sitten se laseri sulattaa käytännössä itsensä olemattomiin sen jälkeen. Et, no, näistäkin voi yrittää tehdä mielenkiintoisia, mutta mun mielestä se niin kun kineettiset vehkeet on vaan niin paljon hienompia. Säteilyaseet, EMP, röntgen, muut vastaavat. Eli näiden keskeinen idea on, ne tuhoaa sitä aluksen elektroniikkaa tai vastaavassa aluksen miehistön, jättäen sen muun infrastruktuurin enemmän tai vähemmän ehjäksi siellä. Näiden probleema on se, että alusten rungot on todennäköisesti lähtökohtaisesti aika pitkälti säteilysuojattu jo valmiiksi, koska se avaruus itsessään säteilee ja yrittää kaikin mahdollisin tavoin tappaa kaikki siellä olevat joka tapauksessa, joten sitä vastaan on hyvä olla jonkinnäköistä säteilysuojaa olemassa. Tyhmiä asejärjestelmiä on avaruushävittäjät, johtuen jälleen kerran tästä polttoainejutusta. Avaruushävittäjä on asia, joka laukastaan, polttaa polttoainetta, ampuu asejärjestelmiä, jotka polttaa polttoainetta, ja sen jälkeen pitää polttaa lisää polttoainetta, niin saadaan kerättyä takaisin. Varsinainen taktinen teho, joka halutaan, on tuhota se kohde, joka tehdään niillä hävittäjän asejärjestelmä tässä esimerkissä. On olemassa vaihtoehto. Ammutaan ohjus, joita saadaan vaikka niin kuin joitakin kymmeniä sillä samalla resurssimäärällä, mitkä käytetään siihen avaruushävittäjään sen polttoaineeseen. Ne on huomattavasti kevyempiä, liikkuu tarpeeksi nopeasti, todennäköisesti toisin kuin se avaruushävittäjä, ja tuhoaa sen kohteen huomattavasti varmemmin. Eli tämä on yksinkertaisesti resurssikysymys. Avaruushävittäjät on suosittuja kaikessa johtuen lentotukialuksista, johtuen ilmansodan käynnistä, mutta avaruudessa niillä ei oikeasti tee hittoakaan. Älkää käyttäkö sellaisia, jos voitte sen välttää. Kaikessa saatiin plasma-aseet, eli missä on plasma-etuliite, nämä ei kuulemma toimi sitä varten, että
mitä tahansa ammutaan avaruuteen, niin jälleen kerran tyhjiö niin kuin hajottaa sen vaan miljoonaan osaan. Eli plasma oli sellainen, että se oli muistaakseni, niin se oli niin kuin joitakin niin kuin sekunnin sadasosia tai muita vastaavia. Se oli vielä jotenkin siinä havaittavissa, mutta se oli niin kuin myöskin samaan aikaan laajenemassa useiden niin kuin satojen kilometrien sekuntivauhdilla myös niin kuin ulkoavaruuteen siinä vaiheessa, kun se lähti sieltä piipusta. Eli nämä ei siis ole nykykäsityksen mukaan mitenkään niin kuin valideja asejärjestelmiä. Minkäännäköiset vetosatteet ei toimi, ne ei perustu fysiikassa yhtään mihinkään. Tämä on nyt vaan se humanisti selitys. Ja sitten minkäännäköiset niin kuin torpeedat, koska torpeedo on käytännössä niin kuin, oikeasti mikä tahansa, mikä toimii avaruudessa, on ohjus. Torpeedo on jälleen kerran tämmöinen niin kuin laivastoterminologian jäänne, jolla viitataan siis niin kuin ammuksiin, jotka liikkuu kohdettaan hitaammin, mikä olisi avaruudessa jälleen kerran vaan järkyttävän tyhmää. Yllättäviä asejärjestelmiä, se aluksi siis rakettimoottori, varsinkin jos sulla on sellainen, koska delta-V:n suhde lämpöön on sellainen, että mitä enemmän sulla on delta-V:tä, tai siis ei siis delta-V:hen, vaan tuohon suihkunopeuteen, mikä on käytännössä sitten yhteydessä delta-V:hen. Mutta siis suihkunopeus on kanssa se, että miten tehokkaasti se alus niin kun, tuuppaa sieltä toisesta päästään sitä energiaa, millä se liikkuu ulos, niin käytännössä jos se on vain riittävän tehokas, niin itse asiassa se rakettimoottori, varsinkin jos puhutaan tämmöistä aluksista, millä halutaan käydä planeettojen välistä sotaa ja tehdä se tosi nopeasti, niin tämän ikävänä sivutuotteena tosiaan syntyy sellaisia aluksia, mitkä niin kuin vaan räjäyttää sen sun kotiplaneetan siinä kiihdytyksen aikana niin kuin olemattomiin, että jos se on niin kuin sellaisista energiamääristä, mistä puhutaan. Mutta sitten niin kuin vastaavasti, jos meillä on sellaisia aluksia, niin ne on todennäköisesti kaikki tosi pelottavia. Että niin kuin, ei ne tarvii mitään asejärjestä, ne vaan kääntyy ympäri ja osoittaa niin kuin peräpäänsä sua kohti ja sitten niin kuin tiedetään, että jaa, nyt ollaan pulassa. Ja luultavasti kaikki rahtarit haluaa ainakin niin kuin pysyä niin kuin mahdollisimman kaukana tai vastaavasti seuraavassa tähtijärjestelmässä näistä vehkeistä, missä näitä vastaavia sota-aluksia liikkuu. Muita sitten hakkerit, eli siis tämä Battlestar Galactica-skenaario, niin tämä on kuulemma niin kuin ihan oikeasti melko järkevä. Eli yksinkertaisesti hakkeroidaan tiemme sinne vihollisen tietokonejärjestelmiin, koska avaruusalukset on pakko olla niin pitkälti automatisoituja, että ne niin kuin hakkeroimalla ne järjestelmät, niin me luultavasti niin kuin onnistutaan merkittävästi vaikuttamaan siihen vihollisaluksen kykyyn käydä sitä taistelua. Ja sitten tämmöisiä runkoa syömiä nanokoneita oli kanssa, eli nämä on esimerkiksi kineettisistä aseista, että jos me saadaan vain jollain osuma siihen vihollisalukseen, niin sitten se periaatteessa se ammus itsessään voisi olla sisältää jotain sellaista, että mikä vaan niin kuin syö sen kohteen olemattomiin ajan kuluessa. Panssaroinnista, näistä suojautumisjutuista, eli miten jäädä henkiin avaruustaistelusta. Avaruusaluksen pitää olla jossain määrin panssaroitu pelkästään sen avaruusromun, irtokivien, säteilyn, kaiken vastaavan takia. Niin kuin sanoin, avaruus yrittää tappaa teidät itsessään, te ette tarvitse siihen mitään vihollista. Mutta sitten, koska tämä panssaroinnin hyötykuorma on rajallinen, eli johtuen siitä, että koska jos sitä massaa lisätään, niin se ei ainoastaan, niin kuin nyt humanistitermein tässä, niin se ei ainoastaan hidastu, vaan se yksinkertaisesti käytettävissä oleva delta-V putoaa. Eli jos siitä massasta on suurempi osa jotain muuta kuin sitä, koska se delta-V, tai siis tuo suihkunopeus on kiinteä, se riippuu siitä moottoriteknologiasta, niin jos me kasataan siihen lisää painoa päälle, niin se ei yksinkertaisesti, niin kuin, se alus ei vaan pääse liikkumaan niin paljon. Se on huonompi yksinkertaisesti. Ja toinen iso ongelma on, että näitä isoja rakenteellisesti heikkoja jäähdytinpaneelita ei voi panssaroida, niin kuin aikaisemmin todettiin, koska ne lakkaa silloin toimimasta. Eli niissä on joka tapauksessa missä tahansa sota-aluksessa, etenkin siinä isossa kolossissa, joka niin kuin polttaa sut pelkästään sillä suihkullaan olemattomiin, niin sitä enemmän niissä pitää olla jäähyttimiä. Ja sitten nämä jäähyttimet on lähtökohtaisesti ne heikko kohta, koska niitä ei vaan saa panssaroitua. Eli koska haavoittumattomia aluksia ei ole olemassakaan, niin se panssarin määrä kannattaa jossain määrin ainakin minimoida suorituskyvyn maksimoimiseksi. Miten tämä tehdään, niin tämmöiset niin kuin tyhjät tilat tuolla panssarilevyjen välissä on erittäin loistava. Eli kerraspanssarointi on päivän sana. Eli tätä kutsutaan nimellä Whipple Shield. Tuossa on esimerkki, että meteori tulee sisään tuon punaisen nuolen kohdalta, ja sitten tapahtuu semmoinen asia, että se kerkiää sen osuman voimasta räjähtää tuossa välissä, ja sitten sen seurauksena niin kun siihen jätetään se tyhjä tila, missä se kerkii se energia hajota vähän eri suuntaan, niin sitten sen takia, että tuossa varsinaisessa sisemmässä runkolevyssä niin ei olekaan enää tuommoista niin kuin ton kokoista reikää, vaan niin kuin se oikeasti pysäyttää se sisempi levy. Tästä on siis esimerkkinä tuo kanssa, niin kuin mitä Venäjä käyttää panssarivaunuissaan tätä nykyään, esimerkiksi nuo T-90 muut vastaavat, missä on niitä keräämisiä
tonkokoisia keräämisiä levyjä päällä. Eli niissä on tämä tismalleen sama periaate, että kun se havaitsee, että se ammus tulee lähelle, se ampuu se levy sitä ammusta kohti, ammus kerkii räjähtää ja silloin seuraa just tämä efekti. Siinä varsinaisessa panssarissa ei ole niin iso niin kuin jälkeen. Ja bonuksena tosiaan tuossa on iso tyhjä tila, eli tämä painaa vähän. Eli tämä on avaruusaluksessa hyvä idea olla tällainen. Mittaan aamuksia pysäyttäviä energiakilpiä, jälleen kerran lainausmerkeissä, niin ei ole olemassakaan, mutta esimerkiksi säteilyn torjunta on teoriassa kehitetty, että vahvat magneettikentät muut vastaavat, niin voisi olla semmoisia valideja, millä estetään sitä miehistöä kuolemasta sinne avaruuteen, koska avaruus yrittää tappaa ne taas. Näiden lasereiden torjuntaan taas halutaan semmoinen materiaali, jolla on korkein höyrystymispiste sen massansa nähden. Atomic Rocket suositteli tähän erinäisiä hiilijohdannaisia. Se on hyvä lähtökohta lähteä tekemään omaa tutkimusta aiheeseen. Ja sitten aluksen jakaminen osastoihin parantaa niitä selviytymismahdollisuuksia paineistuksen pettäessä. Eli sen verran voi lainata tavallaan sieltä, niin kuin siitä layoutissa on jotain, mitä voidaan lainata meidän laivaston systeemiltä. Mutta että se on tosiaan se pilvenpiirtäjä, joka on jaettu osastoihin. Jos yksi osasto vuotaa, niin kaikki ei kuole, mikä on positiivista. Väistöliikkeestä näistä jo oikeastaan jonkin verran puhuttiin. Nämä vaikeuttuu suurilla nopeuksilla. Ja just tämä ongelma tästä niin kuin näiden vastatoimien suhteen, eli tämä nyt oli tosiaan se, että tarvitaan se toinen avaruusalus, jos me halutaan hämätä sitä vihollisen tulenjohtoa. Ja sitten ohjukset on torjuttavissa vastaavasti omilla kineettisillä aseilla tai lasereilla tai vastatoimiohjuksilla, olettaen, että nämä laukaistaan riittävän nopeasti. Eli tarvittaan tarkat aktiivisensorit, automatisoitu tulenjohto, hyvin pitkälle tietokoneistettua tulee olemaan, koska avaruudessa kaikki tapahtuu pirun nopeasti sitten, kun se on tapahtuukseen. Eli ihmisille sitä ei kannata laskea sitä vastuuta sitä aluksen puolustamisesta. Ja tämä implikaatio tälle on se, että käytettävissä olevan reaktioajan kasvu parantaa eloonjäämisen todennäköisyyttä, eli tämä on nyt se syy, minkä takia me halutaan automatisoida ne jutut. Eli jää enemmän aikaa tehdä asiat. Sitten vedetään tämä strategiaosuus läpi seuraavan 5 minuutin aikana, ja sitten tämä on tässä. Strategisella tasolla avaruustaistelualuksen täytyy kyetä pitämään strategisesti tärkeät kohteet suojassa vihollisen toiminnalta, rampauttamaan vastaavasti vihollisen vastaavat itse, ja tämän jälkeen mahdollisesti sitten ottamaan kantaa siihen, että mitä ne vihollisjoukot saavat tai eivät saa tehdä, eli jotenkin rampauttaa tai eliminoida se vihollisen kyky käydä sitä sotaa. Se, että mistä me sitten oikeasti puhutaan tässä, niin tässä on listaa siitä, että mitä me voitaisiin pitää strategisesti tärkeänä kohteena. Eli nämä on tavallaan aina ne syyt käydä siihen varsinaiseen sotaan. Sitten voi olla erilaista niin kuin politiikkaa siinä mukana, mutta nämä on ne syyt, niin kuin ne jutut, mistä varsinainen sodanjohto on kiinnostunut. Nyt ne onnistuneet strategiset siirrot edellyttää periaatteessa ennakkotietoa siitä vihollisen lukumäärästä, koostumuksesta, mahdollisista reagointitavoista. Ja avaruudessa, niin kuin nyt todettiin tosiaan tämän häiveteknologian mahdottomuuden seurauksena, niin se vihollisen avaruudessa olevien taistelualusten lukumäärä ja sijainti on todennäköisesti koko ajan enemmän tai vähemmän tiedossa. Eli me tasan tarkkaan tietää, mitä on missäkin, millä vahvuudella ja mikä on todennäköisin aika ja sijainti, mihin ne sieltä pääsee liikkumaan. Ja sitten taas toisaalta vastaavasti, jos planeettojen pinnalla on jotakin, niin johtuu ilmakehästä ja sitten näiden niin kuin, havaintolaitteiden vaikeuksista nähdä sinne asti, niin on vaikea saada tietoa ilman, että siellä on paikan päällä on tiedustelua. Mutta tähän tulee nyt sitten kysymys, että onko sinne mahdollista saada sitä ajantasaista ensikäden tiedustelutietoa paikalle, koska siellä etäisyydet on pitkiä, radioviivettä on paljon. Mikä on se kyky toimittaa tiedustelijat kohteessa, että jos ne marsilaiset haluaa hyökätä sinne maahan, niin se on vähän se, että jos sinne sota on jo julistettu, niin ne tiedustelijat pitäisi siinä vaiheessa olla jo siellä maassa, koska muuten ne ei sinne pääse. Eli mahdollisesti jonkinnäköinen etukäteen soluttautuminen on sitten tärkeää. Ja implikaatio. Minkäännäköisiä tiedustelu- tai tunnustelujoukkoja ei ole. Ei kannata lähettää pientä etujoukkoa ottamaan selvää vihollisen asemista, koska me tasan tarkkaan tiedetään, mitkä ne vihollisen asemat on, mitkä sen sotajoukot on, missä ne on, mikä niiden suorituskyky on. Ihan puhtaasti sillä, että me katsotaan sen meidän kiikarin läpi, että mitä siellä näkyy. Mutta planeettojen pinnalla näitä voi tosiaan olla. Ja nyt päästään näihin tärkeisiin implikaatioihin. Nämä on nyt se viimeinen juttu. Eli yllätyshyökkäyksiä ei ole mahdollista tehdä, just että koska kaikki siirrot näkyy aina kaikille. Ja tämä johtaa siihen jännään poikkeukseen, nyt esimerkiksi meidän modernista sodankäynnistä, että ei ole semmoista tilannetta, jossa ylivoimaista vihollista tarvitsisi kohdata. Eli koska me aina nähdään se vihollisen siirto, me voidaan aina reagoida siihen ja
pystytään aina niin vettäytymisen tieltä halutessamme. Eli huonoilla voittomahdollisuuksilla niin ei ole mitään tarvetta kohdata sitä vihollista. Homman varsinainen vitsi on sitten siinä, että jos me tehdään se valinta, että me hyökätään tai että me vettäyttään, niin me ollaan aika lailla jumissa kanssa sen valinnan kanssa, että johtuen just näistä kiertoratojen rajoitteista ja muista vastaavista, niin siinä on, että jos me valitaan tehdä jotakin, niin sitä on hyvin, hyvin vaikeaa, useimmissa tapauksissa mahdotonta perua, koska sitten jos me ollaan jo menossa tonne suuntaan tietyllä vauhdilla, meidän pitää ensin nollata se vauhti ja sen jälkeen kiihdyttää vastaavalla määrällä sitten päinvastaiseen suuntaan ja sitten ollaan poltettu aivan käsittämättömiä määriä polttoainetta. Eli yleensä kun tehdään se valinta, että hyökätään vai vettäyttään, niin sen jälkeen ollaan jumissa sen kanssa. Että jos tehdään se hyökkäyspäätös ja sen jälkeen huomataan, että niillä onkin uudet kymppitason sädepyssykät ja meillä ei, että ollaan jo kuolleita, niin sitten siellä enemmän tai vähemmän niin kuin ajelehditaan vaan sitä vihollista päin ilman, että kyetään niin kuin tekemään asialle enää siinä vaiheessa yhtään mitään, mistä saa ihan jänniä skenaarioita kirjoitettua. Tasavahvoissa kohtaa, missä molempipuoliset tappiot on todennäköisesti suuret, jolloin sitä taistelua ei kannata käydä, eli pelkästään määrällisellä ylivoimalla kannattaa tehdä yhtään mitään. Ja silloin se avaruussodankäynti muistuttaa enemmän semmoista niin kuin piirileikkiä, että molemmat yrittää vaikuttaa sen, saavuttaa semmoisen niin kuin paikallisen ylivoiman siihen viholliseen nähen ilman, että sitä vihollista tarvitsee koskaan kohdata. Et se vihollinen vaan ajetaan koko ajan huonompaan ja huonompaan asemaan, mutta kukaan ei halua oikeastaan ampua, koska varallisuus, kun ruvetaan ampumaan, sille kuolee helposti. Ainoat poikkeukset on, että mahdollisesti strategisesti tai poliittisesti todella, todella tärkeät asiat, kuten esimerkiksi meidän kotiplaneetta tai muuta vastaavaa, niin voi olla tämmöisiä, että niistä halutaan ehkä tapella viimeiseen asti myös silloin, kun tiedetään, että todennäköisesti tulee turpiin. Mutta muuten noin niinku niihin vihollisen kiinteisiin polttoainehuoltoketjuihin iskemistä tulee todennäköisesti kannattavampaa kuin siitä vihollisten varsinaisten taistelujoukkojen kohtaamista, johtuen juurikin tästä ennakoinnista. Eli jos se alivoimainen vihollinen ei voi jatkaa sitä vetäytymistään, koska sillä ei ole yksinkertaisesti reaktiomassaa tehdä, niin se todennäköisesti tällä antautuu. Eli vaikuttamalla niihin resursseihin me vaikutetaan siihen, miten se vihollislaivasto toimii tai miten se pystyy ylipäätään toimimaan. Ja yleisesti ottaen sillä, kellä on se isompi ja nopeampi avaruuslaivasto, niin se pystyy niinku reagoimaan nopeammin ja paremmin ja saavuttamaan ne strategiset lähtökohtaiset paremmin. Sivullisista uhreista sen verran, että koska näillä kineettisillä aseilla, jos ammuskellaan kiertoradoilla, niin niistä jää jälkeen niin paljon avaruusromuja, että niistä kiertoradoista tulee todennäköisesti ikuisiksi ajoiksi niin kuin käyttökelvottomia, niin todennäköisesti sinne halutaan joko semmoinen asejärjestelmä, kuten ydinaseet, joilla voidaan eliminoida se kohde sille, että siitä ei jää mitään jäljelle, että se yksinkertaisesti niin kuin höyrystyy olemattomiin, tai sitten vastaavasti ne taistelut halutaan käydä jossain muualla kuin niiden kiertorotojen ympäristössä ihan niin kuin yhteisistä sopimuksista. Mutta siis ideana just, että jos me halutaan semmoinen avaruuspoliisi tai joku muu vastaava, niin ei ole mitenkään mahdoton asia, että niillä olisi ydinaseita siellä käytössä, koska niin kuin paras tapa tuhota terroristi turvallisesti avaruudessa on semmoinen terroristi, josta ei jää mitään jäljelle siitä sen enempää siitä terroristista kuin siitä terroristialuksesta, koska ne kappaleet itsessään on monesti vaarallisempia kuin se alus. Mutta sitten niin kun tässä on tämmöinen sivunootti, että niin kun tietyillä tahoilla voi olla jotain poliittisia tai eettisiä mielipiteitä siitä, että miten hyvä idea on viedä niin kun joukkotuhoaseita niin kun avaruuteen poliisin käyttöön. Yleisesti ottaen avaruussodankäynti näiden meidän pointtereitämme tuloksena on hidasta, erittäin riskialtista, pitkälti automatisoitua, tietokoneistettua, epädramaattista, eli koska ne johtuen juurikin niistä kiertoradoista ja niiden asettamista rajoituksista, valtavista etäisyyksistä, niin ne taisteluosastot matkaa sillä avaruudessa kuukausia siihen muutaman sekunnin kohtaamiseen, jossa sitten mahdollisesti kaikki kuolee tai ei kuole, ja sitten mahdolliset eloonjääneet sen jälkeen kelluu siellä muutamia kuukausia takaisin sinne varsinaiseen kohteeseen. Kysymys on, miten tehdä tästä kiinnostavaa, viimeinen slaidi. Sisällissota, kapina, odottamaton terrorisku. Tämä on ainut asia, joka avaruudessa mahdollistaa ne yllätyshyökkäysskenaariot, koska stealth-aluksia ei ole, yllätyshyökkäyksiä sinällään ei ole, mutta jos tapahtuu jotain siellä paikan päällä jo valmiiksi, mikä on ennakoimatonta, mihin on mahdotonta reagoida, niin tästä saadaan jänniä juttuja aikaan. Tähän perustuu muun muassa operaatio Harmageddon.
Mun strategiset kiinnostavat kohteet sijaitsevat planeetoilla ja planeettojen taakse pääsee halutessaan piiloon, ainakin hetkeksi, johtuen jälleen kerran niistä kiertoradoista ja niiden ikävistä rajoitteista, mikä tekee niistä kiinnostavia toimintaympäristöjä. Että niiden ympäristöön kannattaa sijoittaa juttuja, koska niistä todennäköisesti halutaan taistella ja halutaan taistella myös niistä taktisesti huonommista lähtökohdista. Mut jos sitten kanssa yksi jännä ajatus, mikä mulle tuli, oli just tämä viimeinen, että siis tämä kaikki näkee kaiken ajattelu, ja sitten just tämä avaruusalueen ja molemminpuolisten raskaiden tappioiden pelote, niin kannustaa mahdollisesti siihen, että me ritualisoidaan se sodankäynti tai sovitaan ne jonkinnäköisen proksitaistelun, että tänä päivänä tällä kiertoralla me tuodaan kaikki meidän kovimmat tyypit ja te tuokaa teidän omaa, ja sitten me pistetään teitä niin pataan. Ihan vaan sillä, että ne niin kuin oikeasti käyttökelpoiset kiertoradat säilyy käyttökelpoisina niin kuin jälkipolvillekin. Olympialaiset pystyvät. Tämä oli tässä. Kiitoksia kärsivällisyydestä. Kiitos. Pecón.